Olipa kerran sellainen pieni ja aika mukava kylä. Ja mukavassa kylässä oli mukavilla ihmisillä hieno maailman pyörä ja mustikkapullaa. Mutta uusi keisari tahtoi sen maailman pyörän perskuta. Maailman pyörä! Viekää! Voi, ne yrittää! Hulinat pois ja laite lavalle! Ei, minne minulla viedään! 10 vuodeksi, vankilaan! Paha juttu, tosi paha juttu. Ja sitten oli se iso paha lintu. Kaksipäin kalahkuna. Niin. Siitä kyläläiset joutuvat hirmuiseen seikkailuun perskuta! Nyt immeiset kuunteluasentoon! Keisari Sallaisuus teatterissa 8.9. Ajattelin ainakin itse katsoa juttu.